Tervetuloa Biologian kielistudioon. Opiskelemme tänään keskeisiä biologisia kielioppirakenteita drilliharjoituksina. Muistuttaa solukeskus aivan tähteä. Impulssi juuri sieltä taitaa lähteä. Muistuttaa solukeskus aivan tähteä. Impulssi juuri sieltä taitaa lähteä. Ja lähteekin ei ottaa pois se pakkeja, vaan etenee pitkin A-luokan nakkeja. Ja lähteekin ei ottaa pois se pakkeja, vaan etenee pitkin A-luokan nakkeja. Lyhyempää työ, tosin on pakko sen kohdalla hirmuisen synapsirakosen. Lyhyempät työt, tosin on pakosen, kohdalla hirmuisen synapsirakosen. Ei aivan soluun, seuraavaan se uloita, aksonin päässä on päätenappuloita. Ei aivan soluun, seuraavaan se uloita, aksonin päässä on päätenappuloita. Ei aivan soluun, seuraavaan se uloita, aksonin päässä on päätenappu. Päätenappulaa impulssi pelähdyttää, jolloin sitä alkaa vesikke lähdyttää. Päätenappulaa impulssi pelähdyttää, jolloin sitä alkaa vesikke lähdyttää. Välittäjäaineet ulos palahtavat, reseptoreihinsa kiinni kalahtavat. Välittäjäaineet ulos valahtavat, reseptoreihinsa kiinni kalahtavat. Postsynaptisen hermosolun kanavaan on natriumin tie auki kuin hanavaan. Postsynaptisen hermosolun kanavaan on natriumin tie auki kuin hanavaan. Ei sovi natrium-kalium-pumppujen möllötellä enää suorina tumppujen. Ei sovi natrium-kalium-pumppujen möllötellä enää suorina tumppujen. Ei sovi natrium-kalium-pumppujen möllötellä enää suorina tumppujen. Salsa, salsa! Niiden puolesta joukolla jännitetään, saavatko ne aikaan lepo jännitetään. Niiden puolesta joukolla jännitetään, saavatko ne aikaan lepo jännitetään. Ilman sitä impulssi syntymättä jää, jäisimme ilman muistijäljen jättäjää. Ilman sitä impulssi syntymättä jää, jäisimme ilman muistijäljen jättäjää. Muistuttaa soluun keskus aivan tähteä, impulssi juuri sieltä taitaa lähteä. Muistuttaa soluun keskus aivan tähteä, impulssi juuri
sieltä taitaa lähteä. Ja lähteekin, ei ottaa pois se pakkeja, vaan etenee pitkin A-luokan nak.